Tässä videossa on peräti tunti keskustelua Delfoin ominaisuuksista ja piirteistä ja kehityspotentiaalista. Silti siihen hypätään kuin liikkuvaan junaan. Se johtuu siitä, että tämä on jatkoa jo aikaisemmalle keskustelulle, joka on enimmäkseen dokumentoitu videolle uudistuva Delfoin metodi. Sitten jos ei tule sitä konsensusta, vaan että se on pikemminkin ne menee tälleen niin ryhmiin, ne eri vastaajat, niin sitten siitä voidaan toki tehdä skenaarioita. Mutta sitten se pitää olla myös sille, että ne kysymykset pitää olla muotoiltuja sillä tavalla, että ei ole esimerkiksi, kuinka todennäköisenä pidät sitä, että henkilö on autoilu kasvaa 30% tulevaisuudessa. Koska jos on vastaan epätodennäköistä, niin sä et tiedä, tarkoittaako se, että ei kasva ollenkaan vai kasvaa 100% vai mitä se tekee. Siinä ei ole niin kuin erilaisia skenaarioita siinä vastauksen sisällä sitten. Mutta no mikä on sitten hyvän tyyppinen kysymys? Hyvän tyyppinen kysymys on se, että miten liikenne muuttuu tulevaisuudessa. Yksi tapa laittaa vaikka graafio vanhasta kehityksestä ja sitten antaa mahdollisuus vastaajalle vetää siitä se trendiviiva tulevaisuuteen ja sitten sitä näkee, että muuttuuko se trendi vai tuleeko siihen, pysyykö se jatkuvana. On historiatieto alla ja sitten sitä niin jatketaan tulevaisuutta. Niin. Ja ihmiset voi jatkaa sitä haluamansa suuntaan. Niin, ylöspäin tai alaspäin. Toki siinä on aina se kysymys, että kuinka paljon ylöspäin voi laittaa tilaa, jos on semmoinen niin kuin, jos sä muotoilet niin kuin skaalan, niin jos on joku ihan uusi asia, mitä on vain vähän, sanotaan vaikka biokaasua Suomessa, joka voi kymmenkertaistua, niin sitten se niin kuin kysymyksen asettelu on hankala. Mutta jos on sitten semmoinen joku selvä vaikka niin kuin ydinvoiman määrä Suomessa, niin se tuskin voi kymmenkertaistua enää, mutta se voi ehkä kaksinkertaistua maksimissaan. Sähköautojen määrä voi olla tällainen tällä hetkellä, että se on koko autokannasta se on niin pieni määrä, että se ei oikein erotu siitä. Esimerkiksi, joo. Sitten jos tietysti ajatellaan niin kuin mun kaltaisia kysymyksiä, niin kuin voihan ihan likertasteikolla kysytään niin kuin jonkin asian tulevaisuutta, että mihin suuntaan se on menossa. Lisääntyykö, vahvistuuko joku trendi tai äärevöityykö se, niin siitä saadaan toki myös semmoisia niin kuin erilaisia variaatioita tänään jonkun ilmiön voimakkuudesta. Ja silloin sitä pystytään hyvin niin kuin käsittelemään ihan tilastollisilla menetelmillä. Toki voi tehdä myös ihan laadullisesta aineistosta skenaarioita, eihän se ole mikään. Mutta siinäkin pitää se kysymys asettaa sitten sillä tavalla, että ihminen kertoo, että minkälainen se tulevaisuus on, jolloin tämä, kun eri ihmiset kertovat erilaisista tulevaisuuksista, niistä voidaan sitten ryhmitellä tulevaisuuskuvia tai skenaarioita. Niin sä oot tullut tunnetuksi siitä, että sä käytät myöskin määrällistä analyysiä, kvantitatiivista analyysiä se aineiston käsittelyssä, että siitä olisi hyvä tulla lisää. Meillä on kyllä tarkka ohje siitä, miten se tapahtuu, että sä voisit kuvata niin sen perusprosessin vai? No jos mä saan pakittaa vähän ja kertoa, että miksi mä teen niin. No joo. niin musta se on siinä mielessä edullista, että jos sulla on vaikka 20 vastaajaa Delfoi-paneelissa, mikä ei ole kauhean paljon, mutta se on kuitenkin ehkä semmoinen aika peruspaneeli tai 25. Niin sitten jos sä kysyt näiltä ihmisiltä todennäköistä ja toivottavaa tulevaisuutta, niin sehän tarkoittaa sitä, että sulla on 50 tulevaisuuskuvaa. Koska jokaisella ihmisellä on ikään kuin päässä kaksi tulevaisuutta. Ja ne on toisistaan riippumattomia. Niin, no osittain tietysti riippuukin, mutta niissä on yhteys. Todennäköinen ja toivottava tulevaisuuskuva ovat erilaisia keskenään. Niin sitten, tai jollain mahdollisesti ihan samatkin. Mutta siitä huolimatta on niin kuin kaksi eri havaintoyksikköä tilastollisesti. Ja jos niitä on vaikka 50, niin sä et näe niitä kaikkia vaihtoehtoja ja niitä välttämättä, mitä sieltä löytyy. Sulla voi olla hyvä esiymmärrys siitä, että okei, sulla on teoreettinen viitekehys taustalla, sulla on tietyt vaikka 4 niin kuin skenaariota, mitä sä oletat, että saattaisi löytyä sieltä. Mutta jos et sä käytä tilastollista menetelmää tai matemaattista menetelmää siihen niiden ryhmittelyyn,
Se voi olla, että sä huomaat, että sieltä jää huomaamatta, että näiden neljän välillä on jotain, tai niiden ulkopuolella on jotain, mitä et ole osannut ajatella. Ja silloin se aineistosta nousee se. Joo. Tällä tavalla niin kuin, vierastan ehkä vähän sanaa objektiivisesti, mutta sanotaan sillä tavalla, että se kuvaa aidosti aineistosta nousevaa skenaariota, jota no ei sun, muuten huomaa. Mikään tutkijan niin kuin ennakkokäsitys ei ohjaa sitä. Niin, ei tietysti, valintaa sieltä. Ei, paitsi sitten se tietysti, että mitä muuttujia saatat mukaan siihen analyysiin, että sitten ne ilmiöt täytyy olla siinä mukana. Sitten palataan siihen kyselyyn taas se kysymys. Niin, kyllä, joo. No meillä on yksi esimerkiksi semmoinen liikenne, Delfoi, mitä tehtiin, käytiin klusterianalyysillä läpi, ja se oli semmoinen tosi erikoinen skenaario, jossa niin kun Suomen talous ei niin kun kasva, ja sitten Suomen niin kuin liikennemäärät, henkilöliikenteen määrät lähtee laskuun, erityisesti henkilöautoilu. Samaan aikaan tavaraliikenteen määrä nousee voimakkaasti. Ja sitten kun tämmöinen vientivetoinen maa on, niin sitten meillä oli aikamoinen tulkitseminen, että me ymmärrettiin, että mitä tämä tämmöisen niin kuin tulevaisuuskuvan tuottanut ihminen. Tässä tapauksessa oli vain yksi ihminen, se oli tämmöinen outlieri, mutta hyvin kiinnostavaa. Miten se voi ajatella sen? Ja sitten me todettiin, että tämä on tämmöinen, niin kuin, perustuu transitoliikenteeseen, että Suomi on tämmöinen maa, josta tulee, kulkee läpi kiskoilla, tulee Kiina ja Venäjän läpi, tulee tästä näin, ja sitten me saadaan siitä niin kuin, noi transition niin kuin kustannukset, vaan nämä korvaukset. Mutta no, se on sen verran pientä verrattuna siihen, että meillä olisi vahva vientiteollisuus, niin, joka kuljettaa sitä meidän omaa tavaraa. Silloin se oli niin kuin perusteltavissa ja ymmärrettävissä tämä. Mutta se on aika monimutkainen niin kuin ajatus, kun eihän se niin kuin ollenkaan niin kuin tämmöistä mainstream-ajattelua, eikä edes niin kuin keskeisiä kiistakysymyksiä liikennepolitiikassa. Kyllä. Mutta tavallaan rakentaa pohjaa yhdenlaiselle skenaariolle tai poikkeavalle polulle. Niin, se oli kiinnostavaa. Ja sitten me ravittiin päätä aika paljon, miten tämmöinen voidaan tulkita. Onko se... Ja silloin on kyse siitä, onko se realistinen vai onko se niin kuin ajateltavissa oleva. Ja siihen se auttaa kyllä. Mulla on käynyt usein sillä tavalla, että sieltä tuleekin jotain muuta. Mitä jollekaan on sanonut. Tai sitten tulee esimerkiksi samasta ideasta tulee kaksi ihan erilaista variaatiota, josta toinen on semmoinen vähän niin kuin radikaali tai ekstreemi, ja sitten toinen on siitä samasta ideasta semmoinen. Se versioituu niin kuin, tavallaan. Niin, siitä näkyy niitä sävyeroja. Teknisestihan tapahtuu niin, eikö vaan, että se data viedään nyt se analyysiohjelmaan, joka monimuuttuja analyysi, joka sitten sieltä tuottaa ratkaisuja, mutta siinäkin joutuu tutkija tekemään valinnan ainakin sen suhteen, että kuinka monta skenaariota sieltä tulee tai tulevaisuuskuvaa. Joo, itse käytän klusterianalyysiä tässä ja siinä on sinähän helpottaa, jos sulla on vain yhdenlaisia niin kuin skaaloja vastauksissa. Että jos on se ei ole välttämätöntä. Ei kaikkein. Ole välttämätöntä, mutta sitten pitää standardoida ne muuttujat. Mutta sanotaan nyt vaikka, että jos sä kysyt vaikka polkupyöräilyn osuutta Suomen liikenteestä, niin se on tämmöinen suhdeasteikon muuttuja, jossa on kuitenkin tietty katto. No sen kanssa voidaan ihan helposti elää, että sulla on niin kuin sen voi tehdä esimerkiksi niin, että saatat maksimivastauksen. Joku on laittanut, että 40% voidaan mennä pyörällä. Ei nyt ehkä suoritteesta, mutta matkaluvusta. Ja sitten niin laitetaan sille arvo 100. Sitten annetaan, sit sulla on 5-portainen Likert-asteikko. Sanoit sinne vitoselle, niin annat arvon 100. Sitten nelonen saa arvon 80. Kolmonen saa arvon 60. Ei se niin mene. Mä sanoin väärin. Se on 5-portainen Likert-asteikko. Niin, elikkä siinä on 4 osaa. Elikkä siitä tulee 75%, 50%, 25% ja 0. Ja silloin se alin vastaus on 0. Ja sillä tavalla me saadaan ne standardoitua ja voidaan niin kuin analysoida yhtä aikaa. Muistelen, että silloin kun sä teet väitöskirjaa niin aikoina, silloin sä pidit aika kriittisenä sitä, että se asteikko on riittävän pitkä. Mutta se ei ole niin keskeistä enää nykykäsityksen mukaan vai? No siis sanotaan näin, että kun niin paljon tehdään noita... Se riippuu vähän, mitä haetaan. Silloin, jos tämä on niin kuin pääasia, tämä niin kuin skenaarioiden rakentaminen työssä,
niin siinä tapauksessa ne ehkä käyttäisin edelleenkin mieluummin 7 portaista kuin 5 portaista, eli kertaisteikkoa. Niin, koska se on helpommin tulkittavissa niin kuin välimatka-asteikon muuttujaksi. Mutta sitten, jos haluat siitä samasta aineistosta tehdä vaikka ristiin taulukointeja, niin Delphoi-paneelissa on sen verran vähän ihmisiä yleensä tai vastauksia, että sitten sä saat rupeat ristiin taulukoimaan niitä. Ei tarvitse kuin 2 muuttujaa olla, ja sä ristiin taulukoit ne, niin siitä tulee 49 niin kuin eri vaihtoehtoista kombinaatiota. Sä et saa edes joka ruutuun mitään. Saatikka, että sä saisit mitään niin kuin käsitystä, että missä sen niin kuin vastausmassan painopisteet on. Ja jossain on, jos niin kuin 20, ruudussa olisi 25%. Silloin kun se on vähän aggregoidumpi, niin silloin se niin kuin toimii siinä semmoisessa analyysissä sit taas paremmin. Aivan. Et kyllä, ja sitten melkein kaikki kyselyt on siis, mitä yhteiskuntatieteilijät tekee, ne on 5-portaisia asteikkoja. Aivan. Psykologeilla on myös niitä 0-100, ja sitten niillä on niin kuin 1-4 tai 1-6, jossa on pakko valita joku muu kuin keskimmäinen vaihtoehto. Tämä kai johtuu siitä, että niin kuin käyttäytymistieteissä tunnistetaan, että ihmisillä ei ole niin hirveän paljon erottelukykyä useimpiin asioihin kuitenkaan, että se semmoinen pitkä mittari. Niin, ja sitten ne on ehkä kiinnostuneita sitä yleisilmeistä, ja sitten tulkitaan se 5-portainen asteikko niin kuin välimatka-asteikoksi. Kyllä. Niin mä kuten väitöskirjan, mä suoraan sanoin, mä pelottiin, että joku referee puuttuu niissä noissa artikkeleissa siihen, että siellä on joku tilastotieteilijä, joka katsoo, että tämähän on järjestysasteikon muuttuja, ja tästä voi laskea. Ostan omiltakin kursseilta, että siitä peloteltiin kyllä aika paljon, ettei tehdä niin kuin väärällä tavalla. Joo. Että se on semmoista. Puhut polkupyörän tulevaisuudesta. Muistan muutaman vuoden takaa Helsingin polkupyörän tulevaisuudessa tutkimuksessa, jossa sovellettiin kyllä juuri tätä sun tekniikkaa mainiosti minusta. Joo. Siinä oli hyvin ehdyt mittari. Joo, Anni. Yhdenlainen mittari. Joo. Anni Parkkinen. Kyllä, jossa oli myöskin niin kuin teoriatausta, oli musta hyvin istutettu siihen. Siinä oli tämä monitasomalli, Kers ja kumppaneiden kuviot. Sitä voi käyttää niin kuin tällaisena gradutasoisena mallina hyvästä työstä, eikö vaan? No joo, se oli kyllä, se oli hyvä työ, joo. Se oli aika pitkään tulevaisuuteen, se oli muistaakseni 2050 tai jotain tällaista, mikä siinä oli. Olisiko ollut 2040? Saattoi olla, mutta kuitenkin kohtuullisen pitkä väli. Joo, kuitenkin vielä tulevaisuutta jonkin aikaa. Kyllä. Se on paha, kun meillä on nyt yksi hanke, missä on 2030 ja nyt me eletään vuotta 2019 loppua. Ja meillä on 5-vuotinen hanke, ja sitten mä rupesin laskemaan, että se on enää 5 vuoden päästä. Sitten kun meillä on julkaisuviive kuitenkin lehdissä ja tätä artikkelien kirjoittamisviive, niin meillä rupeaa olemaan vähän huonoa sitten, että kuinka paljon sitä tulevaisuutta on enää jäljellä. Aivan. Kannattaa senkin takia varata pitkä aikaväli yleensä, mutta meillä se johtuu siitä, että se on backcasting-tyyppinen. Me tarvitaan siihen viralliset Suomen valtion niin kuin, tavoitteet, joita me lähdetään niin kuin, haarukkaimaan sitten. Just joo. Skenaariosta vielä useimmat kai toteuttaa sen skenaarion kuitenkin joten kevyemmin. Mitä muuta tekniikkaa siinä voi käyttää, kun se data väännetään skenaariossa? No, yksi vaihtoehto on tietysti tehdä semmoista niin kuin laadullista sisällön analyysiä, jos sulla on paljon laadullisia kysymyksiä, joihin ihmiset on jaksaneet kirjoitella vastauksia. Et sitten teema, se on ihan normaalia, se voi olla aineistolähteistä, jossa sä teemottelet sitä, niin kuin, minkälaisia tulevaisuuksia siellä nousee. Se on kategorioiden luomista ja sijoittelua. Sitten on myös tavallaan semmoinen, koska se nyt kehysanalyysin nimellä kulkee, niin kuin mediatutkijat joskus tekee semmoisia ja sosiologit, missä se niin kuin katsotaan, että millä tavalla tästä nimenomaisesta aiheesta puhutaan ja mistä näkökulmasta sitä lähestytään. Ja sitten siitä saadaan tavallaan niin kuin skenaario. Joskus mä oon nähnyt semmoisen, että on niin kuin kiteytetty näitä teemoja, jotka on noussut sieltä aineistosta. Se oli muistaakseni niin kuin metsänomistajien suhtautuminen noihin vapaaehtoiseen niin kuin metsän suojelemiseen. Se on semmoista luonnon arvokauppaa, että valtio ikään kuin vuokrasi suojelualueeksi metsänomistajilta metsiä. Ja he teki sitten tämmöisiä niin kuin
kiteytti sen semmoiseksi arkkityyppisiksi vastauksiksi, jossa oli joku henkilö, joka oli jotain mieltä, vaikka se ei ollut mikään yksittäinen vastaaja tai haastateltava, vaan se oli semmoinen, että ja sitä kautta saatiin ikään kuin. Näitähän tehdään joskus skenaarioitakin sillä tavalla, että kuvitellaan päivä tulevaisuudessa, jossa sitten on erilaiset skenaariot havainnollistettu sen ihmisen tota päivittäisen niin kuin kulkemisen näkökulmasta. No mitä, kun puhut arkkityypeistä, niin mitä mieltä sä oot siitä, että käytetään tällaisia skenaarioiden arkkityyppejä ja sitten aineisto sijoitetaan sinne? No se on toki ihan mahdollista, jos se istuu siihen. Mm. Sitten jos se ei istu, niin ei kannata väkisin sinne tukea. Mä oon sitä mieltä, että tutkijan tärkein tehtävä on saada niin kuin antaa itselleen mahdollisuus löytää jotain muuta kuin mitä kuvittelee löytävänsä tai haluaa löytää. Kyllä, kyllä. Et muuten se ei ole näistä tutkimusta, se on semmoisia sitten yhden miehen komitean mietintöjä. No, kerrotaan ne arkkityypitkin, jotka useimmiten käytetään. Ne on aina on tämä business as usual -vaihtoehto ja sitten on siitä joku tämmöinen tehostettu versio usein mukana. Mutta sitten on tällainen katastrofi, kuvataan joku muutos, joka aikaan saa joku pakkomuutoksen. Sitten meillä on paluu menneeseen, ehkä me otetaankin mallia siitä, miten ennen on tehty. Sitten on niin selkeä tällainen ehkä positiivinen muutosskenaario, jossa taitetaan johonkin laadullisesti parempaan. Niin, transformaatio. Transformaatio-skenaario, joo. Se tehdäänkin ikään kuin samoja asioita, mutta ihan eri tavalla kuin ennen. Niin, joo. No entäs tulevaisuustaulukko? Näetkö sillä niin merkitystä tässä skenaarion vaihtotapahtumassa? Sitä aika usein käytetään. Kyllä sitä voi käyttää. Sitä voi käyttää niin kuin tavallaan sellaisenaan, että sit sä teemottelet sitä aineistoa. Teemat tulee tulevaisuustaulukon riveiksi. Tai niin, ja sitten niihin tulee soluihin, tulee sieltä nostettuja niin kuin, vaihtoehtoja niille teemoille. Eli se, tavallaan se, mitä sä kysyt, niistä syntyy ne teemat. Sitten katsotaan variaatio sinne taulukon. Niin. Mutta se voi olla myös niin, että jos on enempi laadullinen, sitten varsinkin jos käytetään vielä niin kuin haastattelututkimusta sinne samalla, niin ne teemat voi nousta sieltä niin kuin syvemmältä aineistosta kuin siitä pelkästä kysymyksestä. Aivan. Ja sitten siinä on tietysti se, että siinä voi olla niin, että se jää vajaaksi se taulukko, että sä löydät niin kuin kiinnostavia vaihtoehtoja, mutta sitten vaan niin kuin muutama vastaaja on puhunut juuri näistä teemoista, mikä on tosi kiinnostavaa, ja sitten sä haluaisit ehkä siihen lisää. No sitten eDelfissä, niin sähän voit laittaa uuden kierroksen tai boostata vähän sitä keskustelua tästä osalta. Tai sitten sä voit tehdä niin, että jos on niin pitkällä jo hommat, että niin kuin aineiston keru on katkaistu ja enää ei voi jatkaa, niin siinä tapauksessa voi tehdä niin, että mä oon ehdottanut meidän gradutekijöille niin, että laitat sitten sinne ne ilmeiset vaihtoehdot, jotka sieltä puuttuvat, mutta merkkaat ne eri tavalla niin, että se on, näkee niin kuin ihminen, joka lukee raporttia, niin näkee, että nämä on niin kuin tutkijan generoimia vaihtoehtoja tälle samalla idealle. Mutta ne pitää olla tosiaankin erikseen merkittyjä, että nämä kyllä, kyllä, ne on aineistosta omia. Joo. Tämä oli itse asiassa se, mitä olisin kysynyt seuraavaksi, että vastasit liian aikaisin. Joo. Semmoista tapahtuu. Mutta sitten useinhan me ilmiö on sillä tavalla rajattu, että me ikään kuin, jotta me saataisiin skenaarioita kunnolla, niin meidän pitää jotenkin taustottaa sitä, kuvata sitä ympäristöä myöskin muuttuvana. Koska se vaikuttaa siihen käsikirjoitustarinaan olennaisesti. Siinä suhteessa Case ja Sotin sosiotekninen monitasomalli on tavallaan hyvä, koska se kuvaa myöskin sitä ympäristöä, jos käytetään sitä apuna kyselyn laatimissa. Ja siinähän on olemassa myös niin kuin nämä kuusi vaihtoehtoista niin kuin kehityspolkua, joita voi käyttää myös teoreettisena viitekehyksenä tavalla, että jos muutos lähtee, niin mistä se lähtee, mitä kautta ja onko se iso vai pieni muutos. Niin. Tähän on kiintoisa asia, koska silloinhan se saa sinne jo niitä tarinan tai käsikirjoituksen niin polku. Kyllä. Kuvauksia mukaan, mitä yleensä joutuu rakentamaan sitten siinä siinä loppuvaiheessa. Joo. Siihen on jonkin verran nyt viimeaikainen keskustelu mennyt tässä tulevaisuuden tutkimuksessa, että tavallaan, että niin kuin ne skenaariot sinänsä on niin kuin se, okei, ne on tärkeitä sinänsä,
koska ne kristallisoi sen, mitkä ne vaihtoehtoiset tulevaisuudet on. Mutta tavallaan enemmän pohditaan, tai nyt näkee, nyt aika paljon puhutaan esimerkiksi tässä antisipaatiokeskustelualla siitä, että millä tavalla niitä lähdetään niin kuin hahmottamaan niitä skenaarioita. Että se ei ole niin kuin puhdas tekninen prosessi, vaan se on myös niin kuin hahmotetaan sitä ihmisten tapaa ajatella sitä tulevaisuutta ja lähteä pohtimaan eteenpäin asioita. Ja silloin se tavallaan niin kuin liittyy niin kuin osittain siihen, niin kuin miten me kysytään ihmisiltä. Mutta toisaalta taas se, että saadaan ylipäätänsä ihmisiä mukaan, niin se dynamiikka siellä ihmisten välillä, niin se on minun mielestä todellakin kiinnostavaa. Että tavallaan mitä siellä niin kuin oikeasti niin kuin tapahtuu. Ja sitä on ehkä tutkittu musta vähän turhan vähän. Että siinä olisi paljon tekemistä vielä niin kuin tutkimuksella, että siihen saataisiin niin kuin tavallaan niin kuin lisää ymmärrystä. Ja tavallaan just kun on tuommoinen niin kuin online-ympäristö, niin tavallaan sitä, niin kuin, miten se niin kuin ketjuuntuu eri asiat toisiinsa ja miten joku asia niin kuin jätetään pois keskustelun niin kuin ytimestä ja mitä sinne nousee. Ja onko siellä sitten kuitenkin se niin kuin Delphoi-menetelmän perusperiaatteen niin kuin vastaisia niin kuin dominoivia henkilöitä, jotka saavat sen niin kuin muun porukan niin kuin mukaan sillä niin kuin argumentoinnilla ja argumentaatioteoriaa pitäisi käyttää argumenttien analyysissä sillä tavalla, että kuinka rationaalista tai arvorationaalistakaan se on se argumentointi. Ja missä määrin se on semmoista, niin kuin, että joku heittää jotain tunnepitoista ja sitten muilla nousee vähän niin kuin adrenaliinitasot ja ne rupeaa laittaa sinne. Ja sitten se keskustelu onkin mennyt, niin kuin, ei poikkea enää niin kuin jostain sosiaalisen median keskustelusta muuta kuin emojien käytön suhteen. Meillä tämä keskustelu haarautuu nyt useampaan suuntaan. Mennään tätä menetelmäkritiikkipolkua pitkin seuraavaksi. Mä haluan kyllä kuulla tämän antisipaatioteoriaankin jonkun kommentin, mutta jos mä muistan, niin muista sä, että palataan. Mutta tämä menetelmäkritiikki, koska sen toinen puoli on se, että se on myöskin sen kehittämispotentiaali. Ja tämä, että sä näet, että siinä on sitä menetelmähän mainostetaan niin, että se ikään kuin piilottaa sellaisia keinoja, mitä arkielämässä muuten käytetään, että ihmisten välillä syntyy hierarkiaa ja tässä pyritään pitämään se ihmisten välinen hierarkia niin kuin erossa siitä argumentin tuottamisesta. Mutta siellä kuitenkin on sitä piilevää ohjausta, että joku on hyvä argumentoimaan, kirjoittamaan ja se rupeaa dominoimaan sitä keskustelua. Kyllä. Se tietysti ei haittaa, jos sillä ihmisellä, joka on hyvä argumentoimaan, niin sillä on niin kuin järkeviä argumentteja. Niin, kyllä, kyllä. Sehän ei haittaa sitten yhtään, sehän on vaan hyvä asia. Aivan. Että mutta se on ihan antiikin filosofia, että siellä on tämä logiikka ja demagogia on niin kuin kaksi eri asiaa. Joo, sepä se. Et nyt voi nähdä, että meillä on niin kuin erilaisia kiinnittymismotiiveita siihen paneeliin, että yleensä sellainen tuottaa paljon, jolla on paljon pelissä, tai jossa on, puhun selvästä niin kuin haastamisasemasta, että on joku missio, jota haluaa todistaa ja tunnistaa itsensä niin kuin vähemmistöön, tai ääni ei kuulu. Ja sitten on sellaista niin kuin yläpositiosta luokittelevaa, jossa kiistetään erilaisia tulevaisuusvaihtoehtoja, joka syntyy niin kuin intressin kautta esimerkiksi. Joo. Että niitähän sieltä ei voi riisua mihinkään, kun me tuotetaan se paneeli sitten, kun se tuotetaan. Niin, ja sehän on hyväkin, että ne on niin kuin ne mukana ne erilaiset keskustelut. Se on selvää, että kaikki eivät pidä niin kuin kaikkia tuotettuja vaihtoehtoja realistisina. Mutta mä pitänyt sellainen hyvä indikaattori on se, että jos kyselee ihmisiltä, niin kuin, että tekee skenaariotyötä, niin siinä vaiheessa, kun joku valittaa, että täällä on liian radikaaleja vaihtoehtoja mukana, ja joku toinen valittaa, että täällä ei ole tarpeeksi radikaaleja, niin silloin on löydetty jonkinnäköinen niin kuin, ehkä riittävä semmoinen niin kuin, vaihtoehtoisten tulevaisuuksien löytämisasteet. Saanko sanoa vielä yhden asian? Siitä tulevaisuustaulukosta. Niin myös tätä klusterianalyysiä voi yhdistää siihen tulevaisuustaulukkoon. Ja mä täytyy sitä tuon Viljavarhon kanssa erityisesti silloin, kun klusterianalyysi vaatii sen, että sulla on niin kuin havaintomatriisissa, niin jos siellä on tyhjää
joku ei ole vastannut johonkin kysymykseen. Mm-hmm. Se tipahtaa pois niin, siitä. Tipahtaa. Joo. Ja siinä on erilaisia vaihtoehtoja, niin kuin miten se ihminen saadaan mukaan. Ja yksi tapa saada, mitä joskus tekevät, ja mikä on mun mielestä väärin, mutta niin tehdään ja semmoista käytetään jopa ohjeena, että sitten valitaan siihen kohtaan vaan keskimmäinen vaihtoehto. Joo, joka ei niinku vaikuta siihen. Niin, mutta toinen vaihtoehto on siis tietysti se, että sä laitat siihen, kokeilet siihen erilaisia numeroita, jotka on sun vastauskaalassa ja näet, katsot, että vaihtaa, muuttaako se millään tavalla meidän sitä ryhmittelyä. Et jos se sen yhden vastauksen perusteella ryhmittyisikin johonkin eri klusteriin sitten. Se, mitä me on tehty Viljan kanssa, on se, että me huomattiin jossain kyselyssä, että okei, että kaikki on vastannut näihin kysymyksiin. Sitten osa ihmistä on vastannut tähän seuraavaan settiin. Mm. Sitten onkin kolmas setti, johon on vastannut taas vähän eri tyypit kuin näihin, tähän edelliseen. Niin sitten me otettiin semmoisia teemoja sieltä. Teillä olisi toisaalta se paneeli niin kuin sopistunut. Niin, osaan niin, siitä. Ei, niin sitten me ei olisi tarvittu mitään klusterilla, sen me olisi saatu ehkä 6 vastausta, kuusi ihmistä, jotka oli vastannut joka ikiseen kysymykseen, ja sitten me olisi ollut siitä suoraan 6 skenaariota, paitsi jos ne oli samaa mieltä. mutta sitten mitä me tein, niin me otettiin, meillä taisi olla muistaakseni jotain 180 kysymystä, ja me ryhmiteltiin ne 12 teemaan, ja sitten me käytiin teemakohtainen klusterianalyysi. Ja sitten nämä klusterit, jotka sieltä tuli, niin me laitettiin ne sinne tulevaisuustaulukon soluihin. Ja sitten ne muuttujat, mitä se koski, se nimenomaan ne klusterointi, niin ne laitettiin ikään kuin se kuvattiin siinä teemana. Noin laaja kysely, niin siinä aukkoja syntyy, jollei ohjelma pakota. Ja sitten voi pudota sitten vastaajia pois, jos tulee tällä. Mä muistan, että siinä Anne Parkkisen tapauksessa tämä oli yksi taistelun kohde, joka vaikutti vähän edukaatioon. Optio sinne mukaan. Mutta Annella oli lyhyemmät mittarit. Joo. Niitä oli monta, mutta silti se tuotti. Joo. Tuotti ongelmia. Joo. Mut niitä voi, niin kuin joskus voi käyttää sitä laadullista, jos tämä ihminen, joka ei ole laittanut mitään numeroa, tai ehkä niin kuin painanut radionappia, mutta sillä on laadullinen perustelu, jos se saattaa sanoa, niin kuin, että no Viljan kanssa, Vilja kun teki väitöskirjaa tuulivoiman tulevaisuudesta aikanaan, niin sitten siellä oli laittanut sen, että selvästi enemmän kuin tuossa. Tai se oli laittanut todennäköisen ja sitten se oli kirjoittanut laadullisen tai toivottavan tulevaisuuden, että selvästi enemmän kuin todennäköinen. Ja sitten me tätä mietitään, kuinka paljon se olisi selvästi enemmän. Ja mä en muista, kokeiltiinkohan me 2 eri lukua siihen. Sen vaikutusta. Joo, ja sitten sit me saatiin siitä niin kuin, todettiin, että se ei niin kuin muuta sitä ryhmittelyä kauheasti. Ja se taisi olla 20% enemmän, se selvästi enemmän. Tuliko tämä raportti? Tämä? Tuli, ja sitten siellä se pitää tavallaan auki puhua. Kyllä se pitää kertoa sitten, jos on niin kuin lähdetty tulkitsemaan vastaajan vastausta. Joo. Joskus on semmoinen, että on ilmeinen, niin kuin, että se on ymmärtänyt kysymyksen just päinvastoin. Ja se näkee sitä vastauksen kokonaisuudesta, että ja laadullisesta argumentista, että tämä ihminen nyt väittää täysin päinvastaista kuin mitä hän on. Niin, se on ottanut äärimmäisen arvon tuonne päähän, joten meidän pitää tulkita se sitten, että se on tuolla. Ja sitten se pitää selittää. Melkein joka paneelissa on joku tällainen kohta. Se on just hankala, jos kysytään semmoisia, niin että oletko eri mieltä siitä, että asia ei ole näin. Varsinkin nämä negatiiviset väitteet ongelmia tässä suhteessa. Joo. Otetaan se antisipaatio tähän väliin. Tämä on joskus kuullut semmoisen kuvauksen, että antisipaatioteorian mukaan ikään kuin käsitellään jotain nykyhetken kysymystä ja käytetään sitä tulevaisuudessa ja sitten palataan tähän hetkeen, kun on käyty tulevaisuudessa ikään kuin tarkastelemassa, mitä siellä voisi olla. Että se on selvästi niin kuin työkalu tässä hetkessä olevaan asioiden tarkasteluun, johon otetaan vaan se tulevaisuusperspektiivi ja sisällöt. Joo, se on ehkä no, mä en ole tänään asiantuntija ollenkaan. No, kysyjäkään ei ole, niin kuin saattaa huomata. Joo, niin kyllä kannattaa kysyä tulevaisuuden tutkimuskeskuksessa. On useita ihmisiä, jotka ovat oikeasti lukeneet näitä artikkeleita ja käyneet konferensseissa ja osallistuneet keskusteluihin. Että meillä on ollut siitä keskusteluja toki sitten, niin kuin, ja on kuunnellut näitä junioreita, jotka on siellä käynyt mukana. Ja
sanotaan näin, että meillä on vähän semmoista, kaikki eivät ole aivan samaa mieltä, että onko tämä niin kuin pyörä, joka on keksitty uudestaan vai onko tämä sitten niin kuin jotain, joka niin kuin olennaisesti lisää meidän ymmärrystä siitä, että miten tulevaisuutta hahmotetaan. Joo. Sitten on tietysti erikseen on jotakin tämmöisiä niin kuin, tämä Futures Literacy Lab-tyyppisiä niin kuin menetelmiä, vähän niin kuin workshop-tyyppisiä, niin kuin eräänlainen tulevaisuusversta, että ikään kuin variaatio, jolla sitten pohditaan, niin kuin, joka on tavallaan menetelmä sitten. Mutta se, että tarviiko yksittäinen menetelmä uuden niin kuin, teoriasuuntauksen taakseen ollakseen niin kuin, vakuuttava, niin mä nyt sitten... Itse olen suhtautunut vähän kriittisesti, mutta myönnän avoimesti, että en ole kauhean hyvin perehtynyt tähän. Niin kuin, sitäkin pitäisi tutkia sillä, että katsottaisiin jotkut tietyt kriteerit, että mitkä asiat nämä täyttää, nämä uudet käsitteet, uudet teoriat. Ja sitten, tai ennenkään ole ihan uusia, nehän on biologian puolelta niin kuin lainattuja osittain. Ja tavallaan sitten katsoa, että mitä ne tuo lisää arvoa tähän nykyiseen tai aiempaan keskusteluun, mitä meillä on ollut ihan Werther de Juvenelista ja Osip Flechtheimista lähtien. Ja mitä nyt sitten on tehty alalla muuten. Joku Nicolas Rescher esimerkiksi on tutkinut sitä kriittisen realismin ja tulevaisuuden tutkimuksen suhdetta. Ja siinä mielessä filosofisesti arvokasta työtä. Että. Ja myös tietynlaiset klassikot David Humella ja näillä Charles Peircellä ja kumppaneilla on paljon. Karl Popperilla on paljon asiaa sanottavaa, että mitä uutta nämä tuo siihen. Muuta kuin sen, että muutkin eläimet kuin ihmiset ennakoi. Siinä mielessä pragmatismin traditiossa selvästi kuuluu. Tähän on syntynyt niin kuin Unescon siipien alla tämä niin, antisipaatiokuvio, joka on mielenkiintoista, jos ajatellaan niin kuin instituutioiden lähihistoriaa, niin Unescohan on saanut paljon väistyä ikään kuin OECD:n tieltä, että jos me ajatellaan vaikka koulutuskenttää, jonka parhaiten tunnen, niin se ohjaus, se on pyrkimys ikään kuin brändätä jotain uutta ohjauspotentiaalia myöskin, jos ajattelee sitä tästä näkökulmasta. Mutta paljon tuttua siinä olla. On. Voi olla. Joo, en ota ihan tähdeltä kantaa tähän väitteeseen. Tästä ei saatu nyt mitään jakavaa. Hyvä. No, jatketaan. Delfoilla, semmoinen, jonka voi niin rivien välistä nostaa myöskin riveille tästä aikaisemmasta keskustelusta, on se, että on ilmeisen paljon hyötyä, jos tietää, että mikä se, mihin lopputulemaan pyrkii, kun laatii kyselyä ja tekee, jos ajatellaan tätä menetelmäkuvioa. Jos sä pyrit skenaarioihin, niin sä toimit systemaattisesti, vaikka sun toinen kierros lähtee siitä, että sä täydennät ikään kuin sitä skenaariokuvaa sen perusteella, mitä saat ekalta kierrokselta, ja siihen tulee tämmöinen selkeä niin kuin jänne. Että tämmöistä arkielämähän on, että yleensä siellä ikään kuin on sitten vähän sormi suussa, kun tullaan se analyysivaiheeseen, ja ollaan huojentuneita, niin. Tietoa on nyt kerätty, ja mitä tälle nyt tehdään. Niin, kyllä. Joo, kyllä se kannattaa miettiä etukäteen, että mitä sille tehdään. Ja aina ei voi tehdä kaikkea sitä, mitä haluaisi tehdä, mutta mutta kyllä sitä voi, se on sitä tutkijan taitoa sitten, niin kuin, mutta kyllä se kannattaa miettiä etukäteen. Että kannattaa kirjoittaa tutkimussuunnitelma, johon on erikseen kerrottu, että, niin kuin, että mikä on se tutkimuksen tausta, ja mikä on tutkimuskysymys, mitä halutaan tästä ulos, mikä on aineiston keruumenetelmä, mitä asioita, jos on kysely, niin mitä siinä kysytään. Summittaisesti ainakin nyt usein sanotaan, että jos haluaa rahaa jostain säätiöstä, niin kannattaa olla niin kuin jo aika pitkälle niin kuin hypoteesitkin mietitty. Joo. Ja sitten taas niin kuin aineiston käsittely pitää erikseen kertoa. Sen on ollut lukenut aika paljon tässä viimeisen 6 vuoden aikana muiden ihmisten tutkimussuunnitelmia. Ja niin kuin se aineiston käsittely tupataan unohtamaan tosi paljon. Tai sitten sanotaan vain jotenkin yleisesti, että käytetään tilastollisia menetelmiä. No, ei se ole mikään vastaus kysymykseen, että mitä aiot tehdä tällä. Eikä silloin voi arvioida se lukija, niin kuin, että onko se nyt oikeasti miettinyt tänne vai
loppukselta tila tähän, niin kuin, että tuli 6 sivua täyteen, eikä saa enää kirjoittaa enempää, vai, tota, niin kuin, vai eikö se oikeasti tiedä, mitä menetelmäänsä käyttää. Että tota, et se kannattaa kyllä, mutta toki siis pitää olla mahdollisuus muuttaa suuntaa, kun sä huomaat, että sulla onkin pelkkää laadullista aineistoa, niin sä unohdat ne numerot ja rakennat niistä sitten ne skenaariot. Ja se skenaarioiden rakentaminen on tärkeintä siinä työssä. Kyllä. Tiedän, että tulevaisuuden tutkimuskeskus on tehnyt tilastutkimuksia, jossa on isoja paneeleita. Miten sellaisen aineiston kanssa tehdään? Niin, no siinä päästään sitten vähän enemmän näihin, tota, niin kuin, no se riippuu taas, että mitä asiakas haluaa, sanotaan nyt näin. Että ne on siis tilaustutkimuksia tässäkin suhteessa. Että niin. Kyllä. Sitten se on eri asia, jos on tutkijalla vapaat kädet. Että itse näkisin niin päin, että jos meillä on niin kuin iso aineisto, niin meidän kannattaisi hyödyntää niin kuin tilastollisia menetelmiä enemmän. Että okei, että me raportoidaan keskiarvovastaus, me raportoidaan keskihajonta jos niin kuin, tietyistä teemoista, ja se on sinänsä niin kuin ihan ok, ja raportoidaan jotain niin kuin, esimerkiksi tuommoista, niin kuin, niin kuin voi tehdä näitä heatmappeja, että, että sulla on todennäköinen tulevaisuus, toivottava tulevaisuus samasta asiasta, ja sitten siitä näkee, miten ne vastaajat on ryhmittynyt. Edelfissä on näitä pallukoita, mutta siinä on myös niin kuin, mahdollisuus tehdä semmoisena, niin kuin, että kuulemaan netissä ilmaisia softia, joita voi käyttää semmoiset, kun sä laitat tänne yli, nousee joku, jonkun tota, ruudun niin kuin frekvenssi yli 10% aineistosta, niin sitten siihen tulee tummempi väri esimerkiksi. Ja jotain tämmöisiä kyllä, kyllä. On nähnyt. Kyllä, ne on eräänlaisia tällaisia visuaalisia klusterointeja. Niin, niin. Että se korostaa siellä tiettyjä kasvoja, että kyllä, vahvistaa niitä merkitystä. Mutta ehkä näkisin itse tavallaan tässä yhteydessä sen niin kuin, tavallaan se, no nyt mun on hukkasajatus. Miten sä kysyt alun? No en mäkään sitä enää muista, mutta kysynpä sitten muuta. Tai totean, onko sitä jatkaa sitä keskustelua. Koska Delfoja, mikään otostutkimus se ei ole tällaisessa tilastollisessa mielessä, vaan siellä on edelleen niin semmoinen Delfo-tyyppinen asiantuntijaluokittelu alla, jota voi hyödyntää. Joo, kyllä. Mutta sitten jos on aika paljon niitä erilaisia, niin tota, meilläkin oli tämmöinen kansainvälinen ne Delfo, jossa oli tota, niin kuin, sanotaan meidän vastauksista oli ehkä niin kuin, no, jos oikein muistan, niin ehkä 40%, siis oli yli 100 vastausta sitten lopuksi. Ja sitten meillä oli, tota, niin kuin, olisiko niitä 40% ollut Euroopasta. Joo. Ja loput oli muualta maailmasta. Silloin, saattaa, silloin voi esimerkiksi verrata niin kuin Eurooppa muun maa ja ymmärtää, että tässä ei ole, tota, niin kuin, tämä ei ole satunnaisotos, tämä, tätä ei voi vahvasti. Joo. Mutta jos me halutaan tietää, oliko näillä vastauksilla eroa vai ei. Niin kyllä mun nähdäkseni voidaan niin kuin, niin kuin käyttää studentit-testiä sen mittaamiseen. Että kun nähdään, että keskiarvossa on eroa, niin onko niissä myös tilastollisesti merkitsevä ero. Riittäisiä vertailuja voi tehdä. Niin, tämän tyyppisiä. Mutta, tai sitten voi tehdä niin kuin vertailua vaikka kierrosten välillä, jos on useita kierroksia. Niin sitten sä vertaat, muuttuiko paneelin näkemys kierroksilla, kierrosten edetessä johonkin suuntaan. Ja sitten on taas kiinnostavaa, niin kun, että jos pystyt osoittamaan, että se on edennyt, muuttunut johonkin suuntaan, niin sitten katsotaan sitä argumentointia, mikähän siihen vaikutti. Tämän tyyppisiä analyysejä voi tehdä. Joo. Tai sitten voi tehdä semmoisia, niin että jos meillä on paneeli suhtkot tasa, että meillä on miehiä ja naisia vaikka yhtä paljon, tai eri-ikäisiä ihmisiä yhtä paljon, niin se on toki niin kuin mahdollista. Joo. Sitten vähän niin kuin katsoa sen mukaan. Mutta pitää muistaa, että se ei ole mikään niin kuin vahva. Ei voida sanoa sen tuloksena, että, tota, että naiset kannattaa tämän naisten skenaario ja tuon miesten skenaario, koska se ei mene niin kuin sillä tavalla tämä tilastollinen ajattelu ollenkaan. Mutta tässä paneelissa tällä kertaa kävi näin. Voi esimerkiksi sanoa, että tulee loppujen lopuksi, että tulee skenaario ulos, niin voi sanoa, että tässä skenaariossa oli näin paljon naisten, naispanelistien vastauksia ja tämän verran miespanelistien vastauksia. Se on se. Niin sitä, se voi tehdä. Joo. Joo, aivan.
Mutta meillähän kävi esimerkiksi siinä viimeksi kävi sillä tavalla, että juurikin meillä oli kansainvälinen asiakas, niin ne oli kauhean kiinnostuneita tästä numeroista, mutta siinä totesi, että heidän pitää saada tämä niin kuin heidän päättäjille nähtäväksi. Ja siis meidän piti käyttää valtavasti aikaa siihen visualisointiin ja hahmottamiseen ja valokuvien niin kuin valintaan ja kaikkien tämän tyyppiseen. Niin kuin, tämmöistä ne halusi sieltä. Ja sitten ne olisi kuitenkin halunnut mielellään, niin kuin, että no laittakaa ne 10 asiaa, niin kuin tärkeintä asiaa tästä. Ja sitten me kiemurreltiin, mutta kun ei me nyt ollut tommosia ihmisiä. Sitten me kuitenkin laitettiin sinne. Kyllä, kyllä. No ne ei sentään sanonut, että nämä 3 asiaa laitetaan sitten sinne. No. Ei, mutta ottivat ne kyllä kantaa niihin 10 sinne. Siellä voi olla aika vahvakin ikään kuin agenda takana kuin tällaisia. Joskus on joo, joskus on joo. Ja sitten siinä pitää tietynlainen, niinku, joskushan se on niinku, tarkoituskin, että jos tutkija on ikään kuin ainoastaan sen päätöksentekijän niinku, työrukkainen niinku, sen asian hahmottamiseksi, niin kuin mä joskus ajattelen, että tämä on niinku, tämmöinen, puhutaan deliberatiivisesta demokratiasta, eli harkitsevasta tai neuvottelevasta demokratiasta, niin tavallaan se on se niin kuin harkinnan väline ja harkinnan fasilitaattori. Ja sitten meillä oli yksi liikenne- ja viestintäministeriön skenaariotyö, jossa tehtiin tällä klusterianalyysillä 8 skenaariota. Sen jälkeen näistä valittiin 2 jatkotyöstöä varten, jossa sitten niin kuin, jotka sitten, ja meillä oli ohjausryhmä, jossa oli 4 eri ministeriöstä jäseniä, ja ne valitsi semmoiset, mistä itselle tuli se mieleen, että okei, nyt me, nämä on niin radikaaleja, että nämä ei oikeasti, niin kuin, kukaan ei tule käyttämään näitä koskaan päätöksenteon perusteena. Ja mutta ne oli se, että niin, mutta nämä on ne, mitkä täyttävät Suomen niin kuin liikenteen hiilidioksidipäästöille asetetut tavoitteet. Jotenka kyllä nämä nyt pitää katsoa läpi. Ja sitten oli VTT-tutkijat laskivat, että minkälaisia keinoja käyttämällä niihin päästäisiin. Niillä oli 25 erilaista niin kuin liikennepolitiikan ohjauskeinoa käytössä. Ja siinä oli niin kuin todettiin, että kumpikin oli tosi kalliita skenaarioita. Ja sitten ihmiset, jotka, siis jos oli siinä prosessissa sisällä, niin ymmärsi, että se on niin kuin järkevää. Ja se ajatusketju, miten niihin päädyttiin, on täysin järjellinen ja täysin hahmotettavissa. Sitten itse ajattelin, että okei, nyt me mennään, niin kuin, jos tässä on se politiikan pöytä, missä asioita käsitellään, niin mennään tuolta noin ulos ja tipahdetaan pois keskustelusta. Ja just niin kävi. Mä oon ollut täysin samanlaisessa prosessissa, jossa myöskin pudotettiin 2 skenaariota pois, jota on vaikea niin kuin perustella taas niistä lähtökohdista, mitä alun perin niin tutkimuksilla asetettiin mukaan, että se taitaa olla aika yleistä. Meilläkin tämä on tämmöinen ohjaavuus näissä prosesseissa. Joo, mutta se on sitten tavallaan, me oltiin konsultteja, meillä annettiin rahaa siitä, että me tehdään tämmöiset skenaarit. Se oli sisäänrakennettuna sekä se visioiden tuottaminen, että sitten niistä valinta ja sitten niiden laskenta. Ei me voitu kaikkia 8 laskea. Miten sitten tämmöiset skenaarioiden väliset hypyt, jos ajatellaan, vaikka skenaario on niin kuin se polku johonkin, tämmöinen käsikirjoituksen luonteinen, mutta jos se yhdistetään siihen tämä Kers ja Sotin monitasomalli, että siinä ikään kuin sit voi tapahtua jotain, jossa hypätään skenaariosta toiseen, nehän ikään kuin erkaneekin niin kuin ajassa sitten toisistaan vähitellen. Se sellainen transformatiivinen hyppy siellä, että se tietysti liittyy johonkin skenaarioon, mutta siinähän on niin kuin pitkää yhteistä polkua. Kun mä ajattelen vaikka tätä skenaarioiden pudotusta, niin siinä toimijat ajattelee sen tavoitteen kanssa yhdenmukaisekseen, mutta se alkupäähän siinä todennäköisesti on sitten tällaista, missä nämä on aika kimpussa vielä nämä skenaariokulut, ja jossain tapahtuu sitten se muutos. Tämä oli ihan erilainen tämä tilanne, mitä me itse kuvasin, että siinä pikemminkin otettiin tällaisia niin kuin, turvallisempia vaihtoehtoja tai tämmöisiä kasvuhakuisia niin, kyllä. Kuvioita. Joo, semmoista on kuullut paljonkin, että yhteen aikaan degrowthista, vaikka se nousi jatkuvasti vaikka kuinka monessa eri projektissa niin kuin esille aidosti aineistosta, niin sitten se vaan jätettiin niin kuin pois. Ja se on ihan mun mielestä pähkähullua.
että sitä pidetään sellaisena yhteiskuntavaarallisena asiana, että talous ei kasva. No nyt jos olisi tehty vuonna 2008 sellainen skenaario, että talous ei kasva seuraavaan 10 vuoteen, miten sitä järjestetään tämä yhteiskunta sillä tavalla, että tässä olisi niin kuin joku yhteiskuntarauha säästyisi. Oikeastihan nyt niin tapahtuu. Ei meillä ole 10 vuoteen ollut juuri mitään kasvua. Sehän on niin kuin ihan minimaalista sitten loppupeleissä, kun katsotaan ne pienet niin kuin suunnanteen vaihtelut sieltä niin kuin pois. Olisi ollut varmaan fiksua miettiä, että okei, että jos tämmöinen toteutuu, riippumatta sitä, haluammeko me sitä vai emme, niin mitä me tehdään, jos semmoinen tulee? Kyllä pitäisi tämmöinen avoimen talouden, joka on niin vahvasti vientivetoinen, niin pitäisi pystyä semmoinen asia käsittelemään järkevästi, eikä ajatella, että se on jotain kamalaa. Voi se ollakin kamalaa, mutta... Voi. Mutta ettei jouduta nyt kamalalle polulle, niin tehdään hyppu ihan toisenlaisia kysymyksiä. Mutta jatkan vielä, sinulla selvästi oli siitä sitä Gelsin jutusta, kun sanoit, että ensin skenaariot lähtee kimpussa ja sitten tapahtuu jonkinnäköisiä hyppäyksiä. Niin, jossain kohdassa. Niin tämä olisi kyllä kiinnostavaa. Joo, tämä epälineaarisuus on semmoinen, mitä pitäisi tutkia paljon enemmän. Että toi Liisa Haapanen on tehnyt siitä hyvän konferenssipaperin tavallaan, että nimenomaan backcastingin liittyen, että jos haluat mennä tänne, niin millä tavalla tämä voi mennä pieleen. Että olisi mukana semmoisia, kun backcastin skenaarit on yleensä kaikki semmoisia, että sitten pääset lopuksi sinne tavoitteeseen. Niin sitten, mitä jos sä pääsetkään sinne? Aika millä tavalla siinä saattaa niin kuin mennä? Sä päädytkin jonnekin muualle. Siis Liisa tutkii kasvotonta taloutta. Kyllä, joo. Mutta hän on tämmöinen niin kuin, aika mainio semmoinen. Itse asiassa oli yleensä meidän kesäkonferenssissa hänen paperinsa, mitä hän esitti siellä. Että kiinnostavaa näin, mitä siitä tulee sitten. Niin kuin, Siinä on semmoinen niin kuin tutkimusasenne, joka on koko ajan avoin, että se ei näe sitä. Niin kuin. Niin. Mä oon huomannut ainakaan, että Liisa näkisi, että on ratkaisu jossain, että pitää niin kuin jotenkin operoida sinne, se on koko ajan auki. Niin, että tavallaan yhdistetään se semmoinen backcasting ajattelu ja sitten tämmöinen eksploratiivinen. Kyllä, niin kuin ei oteta niitä konventioita, mitä tavallisesti on. Niin, yritetään löytää se, myös ne polut sinne, mutta samalla annetaan mahdollisuus pohtia sitä, että miten voidaan epäonnistua. No sitten hyppy ihan toiseen kysymykseen. Tässä korkean itseluottamuksen maassa, niin onko suomalainen tulevaisuuden tutkimus ja metodologia jotenkin erottuvaa maailman mittakaavassa? Teillä on näitä kansainvälisiä tilauksiakin. Ihmiset käy antisipaatiokonferensseissa ja ties mitä. Jaa, nyt oli ajetit aika pahan. No meillä on tietysti semmoista niin kuin etua, että meillä on koulutusta. Et ihmiset, jotka tulee muualla, niin nehän tulee niin kuin joltain toiselta alalta. Ja sitten ne, niin kuin, niillä on se oma niin kuin teoreettinen ymmärrys, esiymmärrys aiheesta. Ja sitten ne lähtee sitä kautta pohtimaan. Ne voi olla taloustieteilijöitä, jotka tutkii niin kuin epävarmuustekijöitä markkovilaisissa asetelmissa tai kuka missäkin. Taikka sitten ne voi olla sosiologeja, jotka on kuulleet niin kuin itse toteutettavista, itse toteutuvista profetioista tai tämän tyyppisiä asioita. Tai ne voi olla niin kuin luonnontieteiden puolelta, jotka on lukeneet ilmastoskenaariosta kaiken ja tämän tyyppistä. Mutta meillä on tietysti se etu, että meillä on tulevaisuuden tutkimuksen verkosto akatemia, jossa voi opiskella suomenkielisen niin kuin sivuaineen. Meillä on kansainvälinen maisteriohjelma. Meillä voi tehdä väitöskirjaa, niin ihan niin, että se on pääaine, ja sitten jos olet käynyt sen tavallaan koko linjan, niin sinua on jo vähän vaikeampi huijata jollain ihan uutuudella, joka kuulostaa uudelta, mutta ei välttämättä ole uutta. Et ehkä sen tyyppistä. Mutta sitten mikä mä olen nähnyt näissä meidän jatko-opiskelijoista nyt, kun ne tulee käsikirjoituksia ja nyt on tullut artikkeleita niin ulos, että joku Sanna Ahvenharju, Matti Minkkinen, tämän tyyppiset, ne keksii semmoisia asioita, mitä tuli itse mieleenkään. Niin kuin huomaa, että nämä nuoret menee nyt niin kuin kahta puolta ohi, ja se on hieno asia. Että, se Matti on tullut kriittisenä tavallaan tänne tulevaisuuden tutkimusyhteisöön ja jatkaa sitä kriittistä asennetta, mutta on selvästi
niin kuin arvostettu jäsen siinä joukossa. Ja sana joo, tulee työelämän kautta tavallaan niin. Kyllä, joo. Joo, hänellä on konsultitausta sitten taas. Ja he toimii tosi hyvin yhdessä sillä tavalla. Niin, hän niin kuin tekee paljon yhteisiä artikkeleita ja tavallaan ne niin kuin vie niitä asioita eteenpäin. Että nythän tämä tulevaisuustietoisuuskysely ollaan tuotteistamassa, että mikä he on kehittäneet. Ja josta tuli tämä Association for Professional Futurist-palkintokin. Joo, se on siellä Most Important Futures Works-metodologiakategoriassa. Ja näitä niin kuin tulee koko ajan, ne löytää uusia. Ne keksii semmoisia kriittisiä kysymyksiä, kun ei liikaa rajoiteta eikä olla liikaa jossain koulukunnassa. Niin, niin, tämä on kiinnostavaa esimerkiksi tuo Riikka Armanto, joka tutkii sitä, että, niin kuin, että kun aina puhutaan tulevaisuusverstaista, että miten ne niin kuin parantavat ihmisten niin kuin sitä niin kuin ymmärrystä aiheesta ja sitten he voimaantuvat ja lähtevät toteuttamaan muutoksia. Ja, mutta sitten toisaalta, jos, niin kuin, jos on ihan rehellisiä, niin aika usein käy niin, että sieltä tulee sellainen kiva workshop, hype ja kaikilla on hyvä mieli. Sitten mennään kotiin ja jatketaan niin kuin elämä. ja tavallaan se tutkii sitä, niin kuin, että missä määrin niin kuin, esimerkiksi ihmiset, jotka on käyneet tämmöisen verstaan, niin, niin missä määrin se näkyy heidän elämässään tai heidän työssään sitten jatkossa. Joo. Ja se käy jälkikäteen kyselemässä niiltä sitten. Se on niin kuin sinänsä niin kuin musta kiinnostavaa tämmöistä niin kuin pureskelua ja semmoista. Hänkin tulee niin kuin luonnontieteiden puolelta ja tavallaan oppinut siellä, että no niin, meillä on treatment group ja control group ja sitten kumpikin saa eri käsittelyn. Joo. Se on kiinnostavaa. Kyllä. Tässä aasin silloin siihen, että puhuttiin pitkälle skenaarioista, ne sopii hyvin Delfoin yhteyteen. Onko muita tulevaisuuden tutkimuksen menetelmiä, jotka on kytkettävissä Delfoin luontevasti? No mä toivoisin, että nähtäisiin enemmän heikoista signaaleista ja villeistä korteista. Niissä olisi paljon semmoista paljon tutkittavaa ja muutenkin nämä epäjatkuvuudet. Epäjatkuvuuksien niin. Puolella, kyllä tämä olisi semmoinen yksi niin kuin kiinnostava niin kuin kapeikko mun mielestä. Ja se, että niin kuin, se on musta vähän, niin kuin, mä en itse kauheasti niin kuin välitä siitä tavasta kysyä, että minä vuonna jotakin tapahtuu. Tutkija kertoo, että mitä tapahtuu, ja sitten vastaaja voi sanoa, että minä vuonna se tapahtuu, tai tapahtuuko se ollenkaan. Ja, mutta niin kuin, että musta, mä enemmän kiinnostunut siitä, että no mitä ne ajattelee, että tapahtuu, eikä että milloin ne ajattelee, että tapahtuu. Et se on semmoinen niin kuin, tavallaan se on helpompi myös asiantuntijalle ajatella sitä niin kuin, jonkinnäköistä, että mihin suuntaan me olemme menossa. Ja, mutta toki tietysti uusien teknologioiden käyttöönotossa on olennaista, jos sä haluat tehdä jotain investointipäätöksiä, niin se on ihan hyvä saada asiantuntija-arvio, että milloin tämä on semmoinen, että kannattaa hypätä kelkkaan mukaan, missä, miten pitkään mennään vai jollain prototyypeillä tai tämmöisellä, ja milloin me se tuotteistetaan ja pusketaan markkinoille. On sen järki. Joo, kyllä. Siinäkin. Että se riippuu siitä, mitä siltä itse työltä haetaan. Tämä on yksi haare, mikä erottuu varsinkin Yhdysvalloissa, että siellä tehdään tätä teknologiaa, diffuusio. Ennakointia, joka sidotaan myöskin markkinakokoon useimmiten. Kyllä, se on selvä pragmaattinen pyrkimys. On. Sitten jos ajattelee näitä työkaluja, tämä on yksi työkalutyyppi, jota Delfos näkee. Sitten toinen, mikä erottuu, niin on konsensus Delfos, eli tämä alkuperäiset, jossa selkeästi niin pyritään johonkin hyvin pitkälle viettyyn päätösvalmisteluun. Niin, kyllä. Mutta tällaisia argumentatiivisia Delfoita en kunnolla ole löytänyt maailmaa, tai niin softatasolle. Joo. Rakennettuna, ja se taitaa olla meille aika erityistä kuitenkin, jos ajatellaan eroja maailmaan. Ja siitähän on se yksi katsausartikkelikin, missä Edelfoit on tästä asiasta. Kyllä, niin saksalaista teki tämän. Että on se vertailu, joo. Joo. En nyt muista nimeä, ykköskirjoittajan nimiä. Muistatko sen? Mä tiedän, on ollut puheenväleissä, mutta en muista tähän. Tämä on sellainen kahden kulttuurihenkilö, mutta en muista nimeä. Joo, en mäkään. No sitten tuli nämä heikot signaalit. Minkä se Matti on tehnyt tätä CLA-tyyppistä analyysiä vahvasti? Onko mitään liittymäkohtaa tällaiseen niin syväauraavaan tulevaisuuden tutkimukseen, jossa niin kerroksittain ikään kuin avataan sitten tätä
käsitteidenkin kautta, metaforien kautta. No kyllä, sikäli tietysti tuleehan sieltä varmasti metaforia, jos on keskustelua. Mm. Että sikäli mitä mä oon nähnyt ainakin meidän laadullisesta aineistosta, no ehkä niitä tulee enemmän puhekielessä, mutta kyllä niitä tulee tavallaan. Ihmiset on niin kuin jotenkin tottuneempia kirjoittajia, kun mä luulin, että kukaan enää vitti kirjoittaa mitään, mutta kun ihmiset somettaa koko ajan, ne ei puhu enää toisilleen, vaan ne kirjoittaa niin, ja lähettelee emojeita ja muita, niin Ne on valmius siihen. Niin, ehkä onkin semmoinen tavallaan valmius niin kuin uudestaan tullut. Toki se on sitten ehkä vaan puhekielisempää se, mutta mitä se haittaa? Aivan. On se haastattelututkimuksessakin puhekielistä. No entä näetkö mahdollisuuksia sitten Delfoilla tällaiseen niin kuin seurannalliseen barometrityyppiseen toimintaan, että ollaankin jonkun ilmiön kanssa vähän pitempään, että se ei olekaan projekti, joka päättyy sitten tarvittavien kierrosten jälkeen johonkin konkluusioon tai skenaarioihin? No, erittäin tärkeää ja olennaista olisi, että olisi niin kuin tämmöistä päivittyvää ja sitten tavallaan siihen auttaisi myös, jos olisi niitä niin kuin numerisia indikaattoreita, joita olisi kysytty ja sitten katsottaisiin sitä, niin kuin, että okei, että kuinka paljon paneelin keskimäärin meni vinoon sitä toteutuneesta kehityksestä. Ja sitten kysytään uudestaan, no mitäs nyt ajattelet asiasta. Sitten, jos sen tekee liian usein, niin sitten se vaan niin kuin pikemminkin, sitten se on vähän niin kuin lämpömittari, joka reagoi hieman viiveellä. Termostaatti, joka hieman viiveellä reagoi lämpötilan muutokseen aina. Ja sitten siinä on niin kuin, se on tämä niin kuin Roy Amaran klassinen lausannus, että don't be fooled by the diffusion curve. Toki sitten tietysti, jos teet heikkoja signaalianalyysiä, niin silloin täytyy miettiä, että jos on 3 vuotta mennyt johonkin suuntaan, että onko tämä trendi vai onko tämä niinku joku niinku vaan kohina. Joo, mutta siinäkin on itse asiassa niinku keskusteltavaa, kun lähdetään tätä haraa katsomaan. Joo, kyllä. Kyllä. Mutta kyllä siis niinku CLA mun mielestä ilman muuta niinku olisi käytettävissä. Kyllä. Joo. Sitten vähän futuristisempia kysymyksiä tähän loppuun. En tiedä, onko futuristinen kysymys tekoälystä, että onko sillä jotain tekemistä Delfoin kanssa, kun ajatellaan, että meillä voiko tämmöinen asiantuntijakäsittely olla ei-persoonallista tai jotenkin jaettua. Jos me laittaisi joku tekoäly vastaamaan meidän kysymyksiin, ja tämä pitäisi kokeilla, pitäisi olla useita niitä koneita, jotka vastaisivat samoihin kysymyksiin kuin mitä ihmiset. Ja sitten katsottaisiin niiden argumentaatiota ja verrattaisiin sitä ihmisten argumentaatioon. Ja sitten katsottaisiin, tuleeko sieltä samanlaista vai erilaista vastausta lopputulemana ulos. Aivan. Niin se pitäisi rakentaa, jos se kunnolla. Että kyllä semmoinen on kiinnostavaa. Joo. Että itse vähän pelottaa tämä näin, niin kun jos katsoo, mitä oikeasti tällä hetkellä niin kun nämä kaikki tekniset välineet meille niin kun tekee. Mä oon tässä yliopiston professorihommassa, niin 1,5 vuoteen on tullut 11 uutta tietoteknistä järjestelmää, jotka on pitänyt opetella, jossa niin kun ihmisen tehtävä on lähinnä. Ota se hallinnointiin. Hallinnointiin, opetushallintoa, kaikkeen mahdolliseen. Taloushallintoa. Projektihallinto päälle vielä. Niin. Niin sitten ne, kun sä laitat ne, mikä se ihmisen tehtävä siellä yleensä on, niin se on yleensä se, että sä syötät sinne sitä informaatiota. Ja siis onko se niin, että kun aikaisemmin ajateltiin niin, että koneet hoitaa nämä ikävät duunit ja ihminen hoitaa sen ajatustyön, nyt se kääntyykin toisinpäin, että ihmisten tehtävä on syöttää sille koneelle informaatio ja kone hoitaa sen ajattelemisen, niin se on musta melkoinen dystopia kyllä. Aika mielenkiintoinen. Joo, siltä välillä tuntuu, kun täyttelee vaan niitä lomakkeita. No, onko siitä edes apua sitten, jos meillä olisi, mä kysyn tätä myöskin niin kuin metodin kannalta, että toimittaisiin vähän niin kuin lääkäri, että me sanellaan se. Me viestitään informaatio sinne. Helpottaako se yhtään? Niin, jos olisi puheen tunnistus, niin sitten puheen tunnistus, jos me saataisiin suoraan kommentit Delfoihin, tai sitten tämä hallintoapparaatti toimii niin päin. Niin. Terveydenhuollossa niin toimitaan osittain. No mä ajattelin tätä Delfo-tutkimuksen näkökulmasta. Kysymyskin oikeastaan kohdistuu siihen. Että jos ihmiset, ihmiset voisikin vastata puhumalla, ja sitten se tulisi suoraan niin kuin tekstinä sinne.